Nuuska poika! Menetimme hyvän miehen. Rauha hänen sielulleen. Pappa, nyt se tulee! Mitä te oikein kuunitte? Me ei voida taistella lahtaalla käytävillä! Meidän pitää paeta katolle! Missä se nipsu taas on? Se pakeni jo edeltä! Tulkaa tekin! Syö sitä! Vauhtia! Jumalauta, sä oot hidas! Pääki! Pappa, mikä on suunnitelma? Me paetaan ikkunan kautta katolle ja taistellaan siellä vaikka viimeiseen mieheen! Mä menen ne kaksi ja autan teidät ylös! Varovasti! Tulkaa! Jostain syystä mä en tykkää yhtään tästä suunnitelmasta. Mä menen seuraavaksi. Hei! Mä menen seuraavaksi! Mitä? Mamma, vauhtia! Mä oon jumissa! Mä pystyn liikkumaan! Mitä? Mun perse ei ole tästä ikkunasta! Mä oon jumissa! Jumalauta, ihra perse liiku! Se tulee! Hitto, mihin sä kosket? Pää kiinni ja liiku! Ah!